Aiemmassa videossa kerroin teille, mitkä ovat kuluttajaluokan verkkolaitteiden suurimmat ongelmat ja haasteet. Moi, minä olen Leo ja tämä video keskittyy kotiverkkojen parantamiseen. Tässä ratkaisussa keskitytään halvimman luokan yritystasoisiin verkkolaitteisiin. Tälläkin kertaa halvin luokka tarkoittaa, että näissä laitteissa on säästetty lähes kaikessa. Säästöihin lukeutuvat niin ominaisuudet, suorituskyky kuin valmistajan takaama tekninen tuki. Rahalla voi toki saada aina parempaa, mutta halvimmatkin yritysluokan verkkolaitteet saattavat silti olla täysin riittäviä keskivertokuluttajan käytössä. Yksi tällaisista laitteista on yhdysvaltalaisen Ubiquitin valmistama EdgeRouter X. EdgeRouter X:stä on olemassa kaksi eri versiota, josta toinen on tämä SFP-malli. Tähän SFP-malliin voidaan kytkeä esimerkiksi kuituliittymän kuitukaapelin suoraan laitteeseen, ilman ylimääräisiä laitteita tai muuntimia. SFP-porttia ei kuitenkaan ole pakko käyttää, eli internetliittymä on kytkettävissä myös niin sanotun tavalliseen RJ45-verkkoporttiin. Mitä etuja EdgeRouter X:llä on verrattuna satunnaiseen kuluttajaluokan verkkolaitteeseen? Ensimmäisenä etuna on vakaus. Laite sisältää ainoastaan verkon kannalta välttämättömiä ominaisuuksia ja palveluja. Tässä siis ei ole langatonta verkkoa eli wifiä, ei tulostinpalvelinta, ei mobiililiittymiä modemia eikä monia muitakaan palveluita, jotka yleensä löytyvät monista kuluttajaluokan laitteista. Miten ominaisuuksien kuten wifin karsiminen voi olla etu? Etu on siinä, mitä vähemmän asioita laitteessa pyörii, sitä toimintavarmempi se yleensä on. Samalla tehostuu laitteen tietoturvaki, kun niin sanottu lainausmerkeissä tarttumispinta pysyy mahdollisimman pienenä. Mallin noin 6 vuoden iästä huolimatta sille yhä julkaistaan ohjelmistopäivityksiä valmistajan toimesta. Yritysluokan verkkolaitteet, joihin lukeutuu myös tämä EdgeRouter X, ovat suunniteltu jatkuvaan käyttöön jopa vuoden ympäri. Näitä laitteita ei juuri koskaan lainausmerkeissä korjailla satunnaisilla uudelleenkäynnistyksillä, kuten kuluttajapuolen verkkolaitteiden kohdalla on ollut tapana. EdgeRouter X tukee myös niin sanottuja virtuaalisia sisäverkkoja eli VLANeja. Näillä VLANeilla voidaan eristää kodin älylaitteet omaan rajattuun verkkoon muun muassa tietoturvan parantamiseksi. Koska EdgeRouter X:ssä ei ole wifiä eli langatonta verkkoa, sitä varten tarvitaan toisen laitteen, jota kutsutaan tukiasemaksi. Tässä tapauksessa kyse on Ubiquitin valmistamasta AC Lite -tukiasemasta, joka on valmistajan halvin myynnissä oleva malli. Teknisesti on mahdollista käyttää eri valmistajien tukiasemia ja palomuurilaitteita, mutta tässä tapauksessa tarkoitukseni oli esitellä halvimmat helposti saatavilla olevat yritysluokan verkkolaitteet. Tämän laitteen ainut tehtävä on hoitaa langattoman verkon tietoliikennettä. Tukiasemat eivät yleensä sisällä muita rooleja ja palveluita. Näiden etuja ovat muun muassa toimintavarmempi ja luotettavampi suorituskyky eli langattoman verkon toiminta, kun laite on suunniteltu ainoastaan tähän yhteen tehtävään. Myös langattoman verkon peitealuetta on helppo laajentaa kytkemällä toisen tai jopa useamman tukiaseman samaan verkkoon. Nykyisin jokaisessa tukiasemassa on myös niin sanottu PoE-tuki eli Power over Internet. Tämän ominaisuuden avulla tukiasema voi saada sähkövirtaansa suoraan verkkokaapelin kautta. Samassa kaapelissa kulkee siis sekä sähkövirta että verkkoliikenne. Tällä tavalla
Tukiasemaa on huomattavasti helpompaa sijoittaa myös sellaisiin paikkoihin, joissa ei löydy sähköpistokettä lähistöllä. Tästä POE-tuesta on olemassa useita eri standardeja, joten kannattaa varmistaa, että valittu tukiasema tukee sellaista POE-standardia, mitä olette siihen syöttämässä. Tukiasemien ansiosta langattoman verkon päivitettävyys on yksinkertaisempi, koska silloin päivitetään ainoastaan tukiaseman esimerkiksi uudempaan tai järeämpään malliin. Muihin verkkolaitteisiin ei juurikaan tarvitse tehdä muutoksia. Tällä tavalla koko verkkoa ei siis tarvitse rakentaa alusta. Huomauttaisin kuitenkin, että tukiasemaa ei saisi kytkeä suoraan internettiin ilman välissä olevaa erillistä palomuurilaitetta. Tukiasemissa ei yleensä ole minkäänlaista verkkoliikennesuodatusta, joten pahimmassa tapauksessa päästätte koko internetin teidän sisäverkkoonne. Tukiasemien muita etuja ovat huomattavasti laajemmat säätömahdollisuudet, kuten esimerkiksi langattoman verkon signaalin optimointi eri tilanteissa taikka halutun langattoman verkon automaattinen sammutus tietyinä kellonaikoina. Tässä esimerkissä valitsin nämä laitteet ihan tarkoituksella, koska tavoitteenani oli osoittaa, millaista verkkoa on mahdollista saada aikaiseksi näinkin pienellä budjetilla. No miten tällainen verkkototeutus otetaan karkeasti käyttöön? Internet-liittymän yhteys kytketään suoraan Edge Router X:ään. Sinänsä ei ole väliä, onko internet-liittymä käytettävissä suoraan seinästä, sähkökaapista, kaapeli- tai mobiililiittymä modemin kautta. Laitteen pienen koon ansiosta se on sijoitettavissa myös sähköpistokkeella varustettuun sähkökaappiinkin. Tällöin reititimen eri portit voidaan ohjata suoraan eri huoneisiin. Tässä esimerkissä käytetty Ubiquitin AC-Lite-tukiasema voi saada virtaansa suoraan Edge Router X:stä, kunhan ominaisuus on otettu käyttöön laitteen asetuksissa. Tukiaseman fyysistä sijaintia kannattaa harkita sen mukaan, missä langatonta verkkoa käytetään eniten. Ideaalipaikkoja ovat katto tai seinä. Seinän kohdalla tukiaseman olisi syytä sijaita melko korkealla mahdollisten esteiden minimoimiseksi. Useamman tukiaseman kohdalla kytkentäperiaate on yleisesti sama. Tärkeintä on varmistaa, että tukiasemat ja niihin virtaa lähettävä verkkolaite käyttävät samaa POE-standardia. Tässä videossa esitetyt verkkolaitteet eivät välttämättä ratkaise kaikkia ongelmia ja haasteita. Kaikesta huolimatta ne saattavat silti olla täysin riittäviä keskivertokuluttajan käytössä. Seuraavassa videossa näytän teille, kuinka näitä laitteita voidaan teknisesti ottaa käyttöön. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Ensi kertaan. Moi moi!